Heippa Sara. Terve. Täällä ollaan taas Ahvenanmaalla. Miten on reissu mennyt? Tosi hyvin on mennyt. Aurinko paistaa ja hirveän hyvä meininki on ollut täällä Pafin turnauksessa. Ootko ehtinyt viime aikoina paljon pelailemaan? No mä en kiireiden takia ole niin paljon ehtinyt pelailemaan nyt tässä viimeiseen pari kuukauteen, mutta aina silloin tällöin kun on vapaa-aikaa, niin kyllä mä noita pikapelejä tuolla netissä sit pelailen aina. Mites ootko PokerStarsin turnauksissa missään käynyt nyt tässä viime aikoina? Mä olin jo tosiaan tuolla Barcelonassa muistaakseni viimeksi ja olisiko se ollut viimeinen? Joo. Ja nyt täällä sitten Pafin kanssa. Sulla on ollut kauheasti kaikenlaisia töitä. Kerros meille vähän, mitä kaikkea sulla on meneillään. No mä teen tällä hetkellä musiikkia ja sitten siinä ohessa näyttelen ja tehdään nettisarjaa ja kaiken näköistä ja sitten näitä sivukeikkoja siellä täällä juoksimista ja ulkomailla mä tulin kans 2 viikkoa sitten Marokosta, olin siellä töissä viikon ja täältä sitten lennän ylihuomenna taas Ouluun ja kaiken näköistä kyllä niinku reissata täytyy. Eli sitä reissaamista. Kuulostaa kauhean kiireiseltä. Ootko ajatellut, että löytäisit vielä jotain uusia mielenkiinnon kohteita vai onko tässä jo riittävästi mitä teet? Kyllä mä uskon, että tässä nyt tähän hetkeen on aika riittävästi. Kyllä tässä niin on delegoimista asioiden kanssa, että kuitenkin monta rautaa tulessa, että kyllä nyt pitää tämän niin tällaisena jonkin aikaa, ettei ihan loppuun pala. Että kyllä tässä niin hommaa riittää. Kiva. On tosi hauskaa, että pääsit tänne Maarianhaminaan ja tosiaan sätkin on meitä suosinut. Kyllä. Ootteko ehtinyt yhtään ulkoilla täällä? Joo, kyllä me käytiin tuossa päivällä pyöräiltiin semmoinen 10 kilometriä ja sitten käytiin teetä juomassa tuossa tosi suloisessa kahvilassa. Et kyllä tää niinku, nyt kun säätkin sua, niin on päässyt sit nauttimaan myös maisemista ja näin poispäin. No viimeistään sitten tänne ensi vuonna uudestaan. Niin, katsotaan. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Kiitos.